Nyt seuraa ihan superajankohtaista tietoa vanhasta selvittämättömästä rikoksesta, johon on tulossa ratkaisuja ihan näillä näppäimillä. Ja mä luulen, että monet aiheesta kiinnostuneet sisällöntuottajat odottelee tällä hetkellä, koska tähän tulee jatkuvasti uutta tietoa ja ihan varmasti ensi viikolla on taas lisää tietoa ja vasta sen jälkeen tehdä videoita ja podcasteja aiheesta, koska asiat muuttuu koko ajan. Mutta mun oli pakko painaa liipasinta ja kertoa tästä asiasta, koska mä en pystynyt enää odottamaan. Tämä on niin mielenkiintoinen. Tätä on myös pyydetty, että voisiko joku tehdä tästä suomenkielisen selosteen ja mä päätin tehdä sen nyt. Ja jos et siis tiedä, mistä nyt on kyse, miksi mä yhtäkkiä teen tällaisia videoita, niin mä pidän siis sarjaa Kalifornian rikosmysteereistä täällä mun Instagramissa. Edelliset jaksot löytyy mun IGTV-videoista. Ja syy siihen, miksi mä pidän just nimenomaan Kalifornian rikosmysteereistä, on se, että mä itse asun täällä Kaliforniassa Los Angelesissa, ja täällä on ihan mieletön määrä mielenkiintoisia juttuja. Ja mä vaan oon kiinnostunut näistä asioista. Ja mä oon huomannut, että niin on moni muukin, koska näitä katsotaan. Eli jos et ole vielä tähän mennessä arvannut, niin kyse on siis vuonna 1996 kadonneen Kristin Smartin tapauksesta, johon viime viikolla tehtiin pidätyksiä. Eli ensin vähän taustaa, mistä on kyse. Kristin Smart oli 19-vuotias ammattikorkeakouluopiskelija. Hän opiskeli San Luis Obispo-kaupungissa täällä Kaliforniassa. Ja jos oot katsonut mun YouTubea, mulla on myös sellainen, mä vaan päivitän sitä niin usein enää. Mun YouTube-kanavan nimi on Elämää enkelten kaupungissa ja mä oon kertonut losin, mitä kaikkea voi tehdä ja lähimatkailusta täällä. Niin me yövyttiin siis yksi yö täällä San Luis Obispon kylässä ja se on siis ihan supersuloinen, alppikylämäinen opiskelijakaupunki, missä suosittelen kyllä käymään, jos täällä päin liikuskelee. Ja 25. toukokuuta 1996 Kristin soitteli hänen äitinsä kanssa, hän puhui puhelimessa ja hän kertoi hänen äitilleen, että hänellä on tosi paljon hyviä uutisia kerrottavana, mutta hän ei kerro niitä kuitenkaan vielä, koska hän oli lähdössä sitten opiskelijabileisiin illalla ja hänen äiti olisi halunnut tietää, mutta malttoi odottaa kuitenkin, että Kristin kertoo myöhemmin, että mistä oli kyse. Kristin ei kuitenkaan soittanut sitten seuraavana päivänä äitilleen ja äiti ajatteli, että no, hän on opiskelija, että ehkä hän soittaa sitten maanantaina ja kertoo näistä hänen jutuista uudestaan. Mutta sitten kun Kristinistä ei maanantainakaan kuulunut mitään, niin vanhemmat aika nopeasti tajus, että nyt on tapahtunut jotain. Ja palataan siis tähän katoamispäivään, joka oli 25. toukokuuta 1996. Se taisi olla lauantai, toivottavasti. Ja Kristin meni tosiaan silloin opiskelijabileisiin. Kristinin lähimmät ystävät ei päässeet mukaan näihin bileisiin, koska heidän piti opiskella, mutta Kristin oli kuitenkin tosi sosiaalinen, eli hän kyllä tunsi ihmisiä sieltä bileistä, mihin hän oli menossa. Hänen ystävät myös on kertonut, että Kristin ei todellakaan ollut mikään semmoinen megadokailija, eli hän ehkä enemmänkin nautti siitä sosiaalisesta kanssakäymisestä kuin sitten niin kuin alkoholin jatkuvasta kittaamisesta. Ja noin kello 2 yöllä, kaksi opiskelijaa oli kävelemässä siellä naapurustossa, missä nämä bileet oli, ja he huomasi erään naapurin pihalla Kristinin täysin sammuneena ja sekavassa tilassa. Ja tietenkin menivät hänen luokseen ja saivat suostuteltua, että he voivat saattaa Kristinin hänen opiskelija-asuntoonsa takaisin, just niin kuin kuuluukin tehdä. Älkää jättäkö sammuneita ihmisiä ympärinsä makailemaan. Jos te näette sammuneen ihmisen, jota teitte vaikka tunne, niin soittakaa poliisit ja ilmoittakaa asiasta, että joku käy keräämässä ne ihmiset talteen. Ja tosiaan auttakaa kavereita, älkää jättäkö ketään yksin. No, kun nämä kaksi opiskelijaa, Cheryl Anderson ja Tim Davis, olivat saattamassa sitten Kristinia hänen asuntolaan tai asuntolalle, niin tähän joukkoon tuli mukaan kolmaskin opiskelija auttamaan. Hänen nimensä oli Paul Flores. No, nämä kaikki opiskelijat asu vähän eri paikoissa. Mä en ole varma, että asuiko Tim ollenkaan sitten siellä, kun yliopistokampuksilla siellä on niin kuin asuntoja ja niin kuin niitä asuntoja on useita, monta rakennusta, opiskelija-asuntoja, missä nämä opiskelijat asuu. Niin ymmärtääkseni nämä kaikki vähän asuu eri puolilla. Joten he sopi sitten loppujen lopuksi, että Paul on se, joka saattaa Kristinin hänen oman huoneeseensa. Paul ei siis todellakaan tuntenut Kristinia mitenkään erityisen läheisesti. Mutta ei kyllä ilmeisesti nämä kaksi muutakaan ollut mitään Kristinin parhaita kavereita, mutta tiesi kyllä, kuka on kyseessä.
koska he tiesi, missä Kristiinin huone oli. Ja Paulin mukaan Kristiin ei siis pystynyt ollenkaan kävelemään suoraan, että hän joutui tukemaan tätä lantiosta useampaan otteeseen. Ja hän on myös kertonut, että hän halasi muutaman kerran Kristiinia, koska Kristiin paleli. On silleen, älä tee noin. Paul joka tapauksessa on kertonut siis jälkeenpäin, että hän saattoi Kristiinin tämän asuntolaan tai sinne huoneeseen, missä Kristiin asui, ja meni itse sitten oman huoneeseensa nukkumaan, ja Paulin asuntolahuone sijaitsi toisessa rakennuksessa tätä kampusta. No, kun Kristiinin vanhemmat ei sitten maanantaihin mennessä olleet kuulleet tyttärestään yhtään mitään, niin he alkoi tavoittelemaan Kristiinin ystäviä ja kyselemään, että tietääkö kukaan, että missä Kristiin on ja mitä on tapahtunut. Ja ystävät sanoivat, että he kyllä vähän niin kuin miettii kanssa, että he eivät ole koko viikonloppuna nähnyt tätä Kristiinia. Eli tämä on kadonnut, tämä Kristiin. Joten nämä ystävät otti yhteyttä kampuksen poliisiin. Eli kampuksella on niin kuin oma poliisi ja sitten on niin kuin oikea poliisi. Niin nämä kampuspoliisit oli vähän silleen, että no et, opiskelijat lähtee koko ajan viikonloppureissuille sanomatta vanhemmille mitään. Tämä on ihan normaalia, eikä niin kuin ottanut asiaa niin vakavasti. Joten poliiseilla kesti 3 päivää ilmoittaa tästä oikeille poliiseille ja tehdä virallinen katoamisilmoitus. Koska Kristiinin vanhemmat tiesi, että se ei ole Kristiinin tapasta vaan lähteä jonnekin viikonloppureissulle ilmoittamatta, koska he piti niin tiiviisti yhteyttä. Joten Kristiinin isä ajoi, olisiko se ollut 4 tunnin ajomatka tänne kampukselle, ja pystytti tällaisia kadonnut kylttejä ja ymmärtääkseni jakoi myös flyereita ja yritti niin kuin etsiä ja yritti saada tietoa itse ilman poliisia. Kristiinin huonekaveri myös, eli siis näissä huoneissa usein asuu 2 ihmistä, jos on niin kuin tällaisia opiskelijakämppiä. Ja Kristiinin, mä en usko, että tämä huonekaveri oli ollut silloin huoneessaan, tämä oli siis tämmöinen Memorial Weekend, milloin se on pitkä viikonloppu, niin usein ihmiset just lähtee reissulle tai kotiin tai jonnekin muualle, niin mä en usko, että Kristiinin kämppis oli paikalla tämän katoamisillan aikana, mutta hän sanoi, että Kristiinin kaikki niin kuin arvotavarat, kuten avaimet ja lompakko sun muut, on edelleen siellä huoneessa, niin hän ei todellakaan usko, että Kristiin on ainakaan vapaaehtoisesti lähtenyt mihinkään. No tästä sitten aloitettiin tosiaan tutkinta, kun oikea poliisi saatiin mukaan, ja vasta 1,5 kuukauden tutkinnan jälkeen poliisi päätti tuoda ruumiskoirat kampukselle. Mistä mä oon vähän silleen, että miksi niin kauan kesti, mutta mä en ole poliisi. No, mihinköhän nämä koirat mahtokaan sitten nämä poliisit viedä? Huoneeseen 128 ja arvatkaa, kenen huone se oli. No se oli Paul Floreksen huone. Ja Paulilla oli myös kämppis. Ja kun nämä ruumiskoirat päästettiin sinne huoneeseen, joka ikinen ruumiskoira meni Paulin sängyn ääreen ja haisteli sitä patjaa. Eli se tarkoittaa sitä, että jossain vaiheessa tässä huoneessa ja sillä sängyllä on ollut ruumis. Niin ja tästä Paulista vielä, tämä oli tosi kivanoloinen tyyppi muutenkin, koska hänellä oli toinen keissi meneillään samoihin aikoihin, kun häntä syytettiin toisen opiskelijan ahdistelusta. Tästä ei nostettu koskaan virallisia syytteitä, niin tästä ei ole kauheasti tietoa, mutta tiedätte varmaan ihmistyypin. No siis mun mielestä myös tässä keississä ja poliisin työssä on tosi outoa se, että kun nämä ruumiskoirat ihan selkeästi osoitti sinne Paulin sänkyyn, niin siltikään Paulia ei voi vielä pidättää, koska tässä ei ole tarpeeksi todisteita, jotta häntä kohtaan voisi nostaa mitään syytteitä. Ja tämä huonekaveri, joka myöskään ei ilmeisesti sitten tuona yönä ollut paikalla, niin hän sitten kertoi poliisille, että Paul oli kertonut hänelle tappaneensa Kristiinin ja ajaneensa ruumiin kanssa äitinsä talolle. Paulilla oli myös polvissaan raapimisjälkiä ja musta silmä. Ja kun häneltä kysyttiin tästä mustasta silmästä, niin hän väitti, että se on tullut siis, kun he pelasivat jonkun kaverin kanssa korista, että sen kaverin kyynärpää oli osunut häntä silmään ja siitä oli tullut musta silmä. Ja kun tältä kaverilta kysyttiin, niin tämä kaveri sanoi, että ei, tällä Paulilla oli musta silmä kyllä ennen kuin edes aloitettiin pelaamaan. Ja sitten kun Paulille sanottiin, että hei, sun kaveri sanoi kyllä näin, niin se Paul oli silleen, okei, okay, you got me, mä valehtelin, koska se oli niin lame se oikea syy, miksi mulla on musta silmä, enkä mä halunnut näyttää epäilyttävältä. What? Joten Paul kertoi, että hänen musta silmä olikin tullut siitä, kun hän oli asentanut stereoita autoon ja lyönyt silmänsä auton rattiin. Mitä?
kuinka kovaa se oli. No joo, anyway. Joka tapauksessa nythän siis etsitään jo ruumista, koska ruumiskoirat on tuotu. Ja koska kampukselta ei löytynyt mitään muuta hälyttävää, niin he siirtyivät Paulin äitin talolle etsimään. Ja he saivat itse asiassa Paulin äitin vastapäiseltä naapurilta silmännäkijä havainnon. Tämä naapuri oli randomisti yöllä kattonut ikkunasta, mitä ilmeisesti kannattaa tehdä, koska saattaa todistaa jotain. Niin hän sitten kertoi, että hän oli yöllä nähnyt kaksi ihmistä, Paulin ja jonkun toisen. Hän ei siis tuntenut tätä perhettä ollenkaan, mutta oli nähnyt Paulin pidätyskuvan telkkarissa ja siitä osasi yhdistää, että toi on se mies, jonka mä näin täällä. Niin hän oli nähnyt Paulin ja jonkun toisen ihmisen kaivamassa kuoppia pihalle ja yhden ison kuopan, jonne sijoitettiin jotain todella painavaa, niin painavaa, että kaksi miestä tarvittiin kantamaan se painava asia sinne, jonka jälkeen nämä kuopat peitettiin betonilla. Eikö tämä ole niinku, tämä on ihan älyttömän selkeä keissi, mutta tämäkään ei jostain syystä riittänyt poliiseille, koska ilmeisesti he tarvitsivat ruumiin tai murhaaseen, että heillä olisi tarpeeksi painavia todisteita. Ja tästä keissistä jotenkin huomaa niin hyvin, miten rikkinäinen oikeussysteemi täällä voi pahimmassa tapauksessa olla. Ja siis 6 kuukautta myöhemmin tästä katoamisesta Paulin äitin tässä asunnossa asui vuokralainen tässä vaiheessa. Hän oli pesemässä autoa pihatiellä, kunnes ihan randomisti huomasi, että maassa on jotain sinistä. Ja hän on löytänyt pienen sinisen korvakorun, missä oli tummanruskea kautta tumman punainen läikkä, eli ilmeisesti verta, ja ilmoittanut tämän sitten poliiseille. Ja kun vanhemmat oli nähnyt kuvan siitä korvakorusta, niin he oli sanonut, että toi on Kristinin korvakoru, noi on se lempikorvakorut, me tiedetään. Ja he oli niin kuin sitten ajaneet poliisiasemalle ja pyytäneet nähdä sen korvakorun, niin se oli kadonnut. Kyllä. Ainoa esine, missä oli DNAta, oli kadonnut. Ja ilmeisesti poliisi sanoi, että se oli kadonnut sillä tavalla, koska he oli asettaneet sen irrallisena tällaiseen vetolaatikkoon. Ja se oli sitten sinne kadonnut. He ei ollut edes laittanut sitä mihinkään minikrippussiin, vaan sinne vaan. Niin. Hyvää duunia. Ja vuosi Kristinin katoamisen jälkeen nämä ruumiskoirat tuotiin uudestaan tänne Paulin äitin talolle, jossa oli ilmeisesti vuokralainen. Ja nämä koirat oli ilmeisesti vähän ollut kiinnostuneita jostain betonilla valetusta kukkapenkistä. Mutta koirat eivät havainneet suoranaisesti ruumista ja kukaan ei tiedä miksi, että oliko se sen takia, että siinä on betonia vai mikä muu homma. Ja myöhemmin sitten siellä pihalla oli ollut urakoitsija, joka tiesi tästä keissistä oikein hyvin. Ja hän oli sitten sanonut, että siellä oli niin kuin betonin palasia ja seinillä oli jälkiä sellaisesta, että täällä on niin kuin betonia tuhottu ja tehty uudestaan. Ja hän oli poliisille sanonut, että hän haluaisi niin kuin kaivauttaa koko sen pihan auki. Hän haluaa tietää ja hän sanoi, että hänen olisi helppo ottaa sieltä maasta vaan niin kuin näyte ja näin. Ja poliisi sanoi, että ei, älä tee sitä, koska jos mitään ei löydy, niin kaupunki joutuu maksamaan vahingot. Niin kuin tässä keississä mä oon koko ajan, kun mä tätä oon tutkinut ja katsonut, mä oon silleen, että herran jumala, miten tää poliisi voi toimia näin? Miten? Jos mä olisin Kristinin vanhemmat, niin mä olisin aivan raivona. Ja tää vaikuttaa tosi samantyyliseltä peittelykeissiltä kuin mun edellisessä rikosmysteerivideossa. No, Kristinin ruumista ei sitten koskaan löydetty. Keissi hiljeni, siitä ei enää puhuttu samalla tavalla. Vuonna 2002 Kristin julistettiin virallisesti kuolleeksi. Ja vuonna 2016 poliisi teki jotain kaivauksia siellä kampuksen lähellä yrittäen löytää todisteita ruumista sieltä, mutta ilmeisesti he ei sitten löytänyt kuin jotain luita, jotka saattoi olla eläimen luita. Toivottavasti ne oli eläimen luita, tai toivottavasti ei, toivottavasti nyt selvittää jonkun toisen tapauksen, kun selvästi ne ei saa tätä selvitettyä. No, nyt tullaan siis nykyhetkeen, eli 25 vuotta myöhemmin tästä katoamisesta. Paul on edelleen vapaana, living his best life, kunnes eräs podcastin pitäjä, joka pitää suosittua podcastia Your Own Backyard, oli sitten päättänyt tehdä vähän tällaista omaa tutkimustyötä, koska hänen mielestä tämä keissi ansaitsi tulla uudestaan valoon, että ihmiset puhuu siitä, koska kadonneiden ihmisten tapauksissa on hyvin tärkeää, että pidetään näitä keissejä pinnalla
jolloin joku saattaa yhtäkkiä muistaa jotain, koska niin käy. No tämä podcast host Chris Lambert oli sitten täysin löytänyt uusia todistajia ja todisteita. Muun muassa eräs nainen, joka ilmeisesti työskenteli Paul Floresin äitin kanssa, kertoi, että silloin katoamisaikaan Paulin äiti oli kertonut hänelle, että hänen miehensä Ruben oli herännyt keskellä yötä puheluun. Hän oli ollut aika turhautunut siitä puhelusta, pukenut päälle ja lähtenyt menee. Ja tämä Paul Floresin äiti oli jäänyt ihan silleen, että mitä tapahtui? Häh? Joten jälleen tänne paikalle tuotiin ruumiskoirat ja niin kuin maata läpäisevät valot. Ilmeisesti niin kuin näillä valoilla näkee jotenkin jotain maan alta. Jotain. Mä en tiedä tarkalleen, mä en uskalla sanoa, koska mä sanon kuitenkin väärin, mutta jotkut laitteet, kyllä. Ja pian, yllätys, yllätys, poliisi löysi eräästä betonikukkapenkistä sitten sellaisia todisteita, jotka viittaavat siihen, että Kristenin ruumis on joskus ollut siellä. Eli viime viikolla siis poliisi pidätti Paul Floresin murhasta epäiltynä ja hänen isänsä Ruben Floresin avunannosta. Ja miehet on edelleen siis vangittuna. Heitä vastaan on asetettu niin isot takuut, että mä en usko, että kukaan heitä sieltä ostaa ulos. No niin, eli hyvät uutisethan on nyt sitten se, että tekijät on telkien takana ainakin toistaiseksi. Huonot uutiset on, että meillä ei vieläkään ole ruumista. Ja tämä saattaa asettaa Paulin ja Rubenin neuvotteluasemaan, koska täällä Jenkeissä on mahdollista tehdä tämmöinen sopimus syyttäjän kanssa, sitä kutsutaan nimellä plea deal. Ja sä voit sopia, että sun tuomiota alennetaan, jos sä kerrot vaikka ruumiin olinpaikan. Ja mä luulen, että tässä saattaa tapahtua näin. Koska esimerkiksi täällä myös selvisi, muistaakseni pari vuotta sitten, 27 vuotta vanha tapaus tällaisesta Jacob Wetterlingistä, jossa siis epäilyn kotoa löytyi lapsipornoa. Ja he toi tämän miehen sitten kuulusteluun ja näin. Ja hän sitten sanoi, että hän tappoi tämän Jacob Wetterlandin 27 vuotta sitten. Ja hän voi kertoa, missä se ruumis on, jos hän ei saa murhasyytettä. Joten hän sai 20 vuotta vankeutta lapsipornon hallussapidosta, mutta ei koskaan saanut vankeutta murhasta, jonka hän myönsi, jonka hän teki ja josta löytyi ruumis, koska hän kertoi, missä se ruumis on. Niin näin voi oikeasti käydä täällä, mikä on ihan sairasta. Mutta erittäin isot läpyt tälle podcastin pitäjälle Chris Lambertille, joka siis teki ihan huikeeta duunia löytääkseen näitä todistajia ja todisteita. Ja niin paljon kuin meitä rikoksista kiinnostuneita ihmisiä vähän sorvataan siitä, että me glorifioidaan murhaa ja rikoksia, niin tämä keissi osoittaa sen, että jos sä teet tämän tällaisen tutkimuksen ja oot utelias, mutta tarpeeksi kunnioittavasti, niin sä saatat oikeasti auttaa tämän keissin ratkaisemisessa. Näitähän on kanssa, että Reddit on ratkaissut keissejä, koska siellä ihmiset keskustelee ja vähän niin kuin brainstormaa mahdollisia teorioita. Niin mä voin vaan kuvitella, miten onnellinen tämä perhe myös on siitä, että joku ei ollut unohtanut heidän tytärtään. Joten nyt me odotetaan kaikki varpaillamme, että mitä tässä tapahtuu seuraavaksi. Joten pysykää uteliaina, seuratkaa mediaa, muistakaa olla kunnioittavia kaikkia kohtaan. Ja jos sä haluat, että mä laitan tähän kommenttikenttään alle, että sitten kun ratkaisu tulee ja ilmoitan, niin tägää vaikka itsestä tai kommentoi jotain tai jotain vastaavaa siihen, niin mä lupaan sitten, kun tästä selviää jotain, niin laittaa kaikkien niiden kommenttien alle vastaukset, että nyt tapahtui näin. No niin, jos sä haluat silleen superajankohtaisesti tietää, niin tosiaan kommentoi tuohon alle, että seuraan tai jotain, niin mä tiedän, että mä sitten vastaan sulle siihen kommentin alle, kun jotain selviää. Mutta toivotaan, että Kristin pääsisi pian perheensä luo kotiin ja perhe saisi rauhan ja klousauksen tälle keissille. Pysykää kaikki turvassa. Heippa! Noniin, tässähän kävi just sitten niin kuin mä pelkäsinkin. Eli tästä tuli nyt lisätietoa ja mä itse asiassa editoin tätä videota tällä hetkellä, kun mä teen tätä lisävideota. Ja Ruben Flores, eli tämä isä, on siis vapautettu vankilasta takuita vastaan nytten. Katsoin äsken, että keskiviikkona. Eli... Okei, nyt mä oon tutkinut asiaa ja mä voin taas päivittää lisää. Ruben Floresin
takuut laskettiin 250 000 dollarista $50,000, koska 80-vuotiaalla Rubenilla on ilmeisesti terveysongelmia ja hän ja oli epäinhimillistä asettaa hänelle takuut niin korkealle, että hänellä ei olisi mitään mahdollisuutta päästä, joten 50 000 hän sitten pääsi sieltä ulos. Mutta myös sillä ehdolla, että hän luovutti hänen passinsa. Valtiolle hän ei saa käyttää hänen passia eikä poistua maasta. Hän ei itse asiassa saa poistua koko tuosta kunnasta, missä hän asuu, San Luis Obisposta. Ja hänellä on niin kuin elektroninen tarkkailu, eli todennäköisesti nilkkapanta. Alle 24 tuntia sen jälkeen, kun hän vapautui, niin Smartin perhe asetti hänelle uuden, tai haastoi uudestaan hänet oikeuteen henkisestä stressistä ja syyttävät häntä siitä, Ruben Floresia siitä, että hän ja kaksi tuntematonta miestä on siirtänyt Christinin ruumiin ihan lähiaikoina, siis sen takia Christinin ruumista ei löytynyt sieltä pihalta. Sieltä löytyi jäämiä Christinin ruumiista. Ja Ruben ja kaksi miestä on nähty yhtenä yönä tekemässä jotain puutarhatöitä. Ja ilmeisesti siirtämässä Christinin ruumiin joko yhtenä kappaleena yhteen paikkaan tai levittäneet sen palasina johonkin. Mikä on? Sen lisäksi tosiaan Paul Flores, jonka takuut on edelleen $250,000, niin perhe syyttää häntä siis mahdollisesta raiskauksesta tai vähintään raiskausyrityksestä, jonka yhteydessä hän on murhannut Christinin ja mahdollisesti jopa huumannut silloin sinä yönä. Joten tässä nyt jäädään odottamaan, että mitä tapahtuu. Valitettavasti, mä luen tää siis artikkelia justiinsa, valitettavasti tässä ei ole julkisuuteen annettu enempää tietoa vielä ainakaan, sen takia, koska tämä on ongoing investigation ja he ei voi antaa näitä tietoja sen takia, että se saattaisi vaikuttaa tutkintaan. Mutta toivotaan, että pian selviäisi jotain lisää